Mitä helvettiä, Teimo? Sä taas tuut vastaa. Ethän sä, Teimo, nyt ajanut sen perään. Me avaan kauppa. Voi perkeleen perkele, Teimo. Tervetuloa mukaan taas tähän tuskien taipaleeseen, jota myös maisamrekaariksi kutsutaan. Tässä kello on 6. Kerttäisikö me tyhjentää vähän näitä? Paljon meillä olisi täällä tilaa. Jos on hyvin tilaa, niin sitten voidaan lähteä sompailemaan, mutta. Kyllähän tuolla tietysti pari tuolta kylältä kävisi tyhjentää, eihän niitä kaikkia nyt tarvitse kerralla käydä tyhjentää, mutta ehkä me aloitetaan nyt sillä, että me käydään nämä keskustan paskakaivot tyhjentää, ja jos nyt hyvin käy, niin voidaan me nyt tuollakin vielä käydä kokeilemassa. Jumalla ei ajeta ennen kuin on alusta kunnossa, sen päätöksen mä oon tehnyt. Ja näin heti alkuun mä haluan kiittää myös teitä Summercar-videoiden katsojia, jotka ei välttämättä kato Minecraftia, niin 100 tilaajasta kiitos erittäin paljon jokaiselle, joka näitä videoita katsoo ja tukee ja on tilannut tämän kanavan. Kiitos jokaiselle äärettömän paljon. Muistakaa nyt samalla painaa sitten vaikka peukkua, kun ootte täällä, ja tilata, jos oot uusi tietysti, niin mä pääsen sua kiittämään sitten seuraavissa jaksoissa. Ja tosiaan täällä on tänään lauantai. Ei nyt ihan älyttömästi hommaa on, mitä lauantaina voi tehdä, joten käydään nyt tienaamassa vähän rahaa tässä aikamme kuluks. Sehän on tämmöstä lepposaa pikku tekemistä tämä. No tosiaan toi 100 tuli nyt. 100 tilaajaa tuli aika yllättäen jopa täyteen. Parissa päivässä lähti niinku käsistä ihan tilaajamäärä. Tai lähti käsistä ja käsistä, mutta tuli tosi paljon Minecraft-videoiden ja MySamrekar-videoiden kautta. Ja vähän pääsi yllättäen, koska mikään niistä videoista nyt ei erityisesti ollut mikään päätä huimaava, vaan ihan tavallinen pelivideo, mitä täällä nyt on muitakin. Ja toisaaltahan se rohkaisee aika paljon, että jos ihan vaan tavallisten videoidenkin kautta tulee niin paljon tilaajia, niin kertoohan se kai siitä sitten, että nämä on ihan hyviä nämä ihan tavallisetkin videot, ettei tarvi aina olla mitään spesiaalivideoita sun muita. Voitais muuten ottaa 6 kiljuaineet jo samalla. Eli kaljaa, makkaraa ja kiljua. Kuulostaa ihan suomalaiselta kesälomaviikon lopulta. Kunnon mökkilomalta. Kaljaa, makkaraa ja kiljua. Tosi jos vielä itse tekemät simakki jääkaapissa, niin niistähän saa jo varmaan ensi viikon loppuna ihan hyvät kiljut vedettyä. Kyllä mennään kolisee aivan taatusti. Oli muuten harvinaisen tylsä toi Miamin GP. Formuloissa. Tai ihan tosissaan unta vastaan taistella. Ennen sitä lopun safety caria. Ihme on, etten nukahtanut. Niin lähellä oli kyllä koko ajan. Oli kyllä niin tapahtumaköyhä kuin voi olla. Ja helvetin rumat sen radan ympäristö. Peikki satamia ja ihan oikeesti. Ei taatusti tuu mitään klassikkokisaa siitä, jos joku on varma, niin se on aivan varma. Bahrainin aavikon radassakin on enemmän luonnetta kuin siinä saatanan pyörityksessä Miamissa. Käydään nyt ensin tuossa kaupalla. Eihän se muuten vielä ole auki edes. No eipä edes tänään lauantai se mitään auki on muutenkaan. Onpas. No. Käymme sitten. Tämä muistin, että ei saa kuin
maanantaista perjantaina. Mitä se kello on? Mitä hittoa mä sekoon? 10:00 se aukee. Täältähän se Teimo tulee. Paska haisee ja panjotsoi. Noin, kansi kiinni, omaiset ovat nähneet ja... Ajellaas nyt Teimolle tästä ekana. Ja voitais kyllä ihan ekana käydä juomassa. No samalla, kos me nyt sitten kyllä käydään tyhjentään tää, jos me juomassakin käydään. Lopet rapula huikat tässä. Tässä on parempaa kuin kylmä kaivovesi heti lauantai-aamuna. Ai. Nami. Tää helvettiä, Teimo. Sä taas tuut vastaan. Ethän sä, Teimo, nyt ajanut sen perään. Me avaan kauppa. Voi perkeleen perkele, Teimo. Jonkun pitäis kauppaa avata ja sä taas täällä perkeleen makaat. Voi juman kliuta sun kanssas. Älä nyt ajaa Teimon päälle, helveti hullu. Voi herrain Jeesus, mikä meininki. Nyt se Teimo on kuollu. Aivan taatusti tappo se. Hätävilku päälle äkkiä. Äkkiä tarkastaan Teimon tilanne. Nukuks sä? Tuu nyt sivuun ainakin siitä. Sä siinä voi olla. Mitä sä Teimo kahteen kertaan kaupalle meet? Oi. On nyt vaikka siinä hetki. Et jää kenenkään alle. Se sen mummo konkelilla voi ajaa. Olkoon nyt siellä selvittämässä. Paha. Päänsä. Aika kovaa osumeina. Voi helvetin persä. Ei päästä kaupassakaan käymään, kun Teimo makaa tajuttomana katuojassa. Siinä menee letkua ruskeeseen reikä. Kato, suorastaan holahti. Ei tainnu olla ensimmäinen kerta sillä reijällä. Kans rahaa nyt. Tai kaljaa, anna nyt jotain. Kans nyt. Nyt. Komeet maisemat täältä olis. Siisti, jos olisi joku modi, jolla pystyis muuttaa tänne kaupunkiin. No kiitos kuule helvetisti, se on näkemi. Älä noin tunteelliseksi, mä olin vaan kaivoa tyhjentämässä, ei me oltu elää mitään elämänkumppaneita. Vähän siitä ripulisesta putkesta kiinni vaan ja vetoi. Oi, ja sitten putki sinne ja... En mä nyt tiedä, mennään nyt käymään siellä Teimolla. En mä nyt tiedä, onko mulla suurta halua lähteä tyhjentämään noita kahta muuta ja vaan noitten rallien takia. Koska se ajelu tuo hiekkatiellä ei oo kovin hääviä rallien aikaa vaan. Ja sattuu ja tapahtuu kaiken näköistä, enkä mä nyt haluais ketään tappaa. Ei ollut meinaan pelisuunnitelmissa linnareissu, oli ihan just nyt, mutta... Pääsitkö avaan tätä kauppaansa vai viekö se nukkuu tuota? On täällä joku toinenkin juoppa josta. Ei se oo päässyt avaan kauppaansa, kun se on tajuttomana tuo... ...puskassa. Ei me nyt kyllä pystytä mitään muuta tekemään.
On tää lauantai ja sunnuntai vähän tämmösiä. Mä viitti mennä sinne rallin keskelle ajeleen tolla, ettei kukaan kuole ja ei saada linnatuomioa. Mutta saatiin ainakin pari kaivoa tyhjennettyä, mikä on positiivista. Ja jatketaan ensi kerralla. Mä nyt varmaan ton sunnuntai touhuille jotain, nyt päästäis niinku maanantaina sitten tekeenkin jotain, vaikka tyhjentää ne kaksi muuta kaivoa ja vaikka jotain muuta kiljun myyntiä tai muuta, mutta vielä kerran iso kiitos jokaiselle tilaajalle. Kiitos 100 tilaajasta. Merkitsee erittäin paljon mulle ja kiitos jokaiselle uudelle tilaajalle. Muistakaa tykätä tästä videosta, jos oot uusi katsoja, muista tilata. Tää oli Ypelaa. Kiitos seurasta. Se on